oikein hyvää iltaa. Tervetuloa jatkamaan tätä Venäjän kirjallisuuden seurannan. Venäjän kirjallisuuden opintosuunnan järjestämään opiskelijoiden Venäjästä. Ajan valittava ajankohtainen ja mainitunainen valtapallista meidän ohjelmaamme. Muutoksia tulee jatkuvasti, eli tänään esimerkiksi Jyppi Liikirjailija niin saisi, mutta toimittaja Jussi Konttinen joutui peruuttamaan osallistumisensa, koska hän on työmatkalla Ukrainassa. Me toivomme hänelle turvallista matkaa ja hänen esimerkiksi jää sitten näillä näkymin pois kokonaan. Mitä on valitettavaa, mutta siihen hyvä puoli on se, että me saatiin tälle vuodelle takaisin Reena Liukinen, joka joutui taannoin peruuttamaan oman esitelmänsä ja jättää sen nyt sitten tällä. Minun nimeni on Lauri Piispa, toivottavasti puheenjohtajana, ja edetään tässä se meidän normaali käytännön mukaan, eli molemmat puhujat puhuvat ensin ja yleisökysymyksille on ainakaan sitten tilaisuuden lopussa. Sen pidetään puhetta, niin tervetuloa Pirkko Saisio, joka on paitsi palkittu ja rakennettu kirjailija, myös meidän seuraavan hallituksen jäseniä. Hänelle kuuluu itse asiassa kiinnostukaisesta tavoitteen sarjasta, joka on juttu lähtenyt muutama vuosi sitten liikkeelle hänen ideastaan tulla tänne pitämään esitelmä aiheesta, miten kirjoittaa Venäjästä, ja nyt lopultakin sitten tuli sitten aikaan koittu. Hyvä. Kiitos. Joo, tämä on hauska. Mä olen ollut perustamassa tätä seuraa. Siinä oli Martti Anhava ja Kalle Holmberg, jotka eivät kumpikaan kovin hiljaisia miehiä. Ja sitten mä sain sanani väliin ja oltiin tuolla akateemisen kirjakaupan kahvilassa. Sitten mä kysyin, saanko mä kysyä suoraan, tarvitteko te yhden naisen koristeeksi tähän? Sitten oli vähän aikaa hiljaa ja sanoin, joo. Ja näin tämä perustettiin ja mä en siis näissä johtokunnan kokouksissa ole sen jälkeen käynytkään, mutta olen täällä toista kertaa sitten puhumassa kuitenkin. Näin mä ajattelin, että tämä, kun tämä on tätä kirjallisuuden analyysiä ollut täällä, niin kääntyisi peilin toisinpäin, että miten kirjoittaa Venäjästä. Ja nyt kun mä näitä harakavarpaita olen niin laittanut tähän tämän luennon, tämä ei ole mikään luento, tämä on siis ihan puheenvuoro tästä, niin mä huomasin olevani vähän pulassa, että kuinkahan paljon siitä nyt on erilaista siitä Venäjästä kirjoittaa fiktiota, koska mä oon siis puhtaasti fiktiokirjailija. Ja näinpä mä en nyt näihin niin kuin tämän hetken näihin faktisiin kysymyksiin tässä puutukaan sen takia, että mä oon nähnyt, että tässä luentosarjassa on niin vankkaa Venäjän asiantuntemusta, niin kuin monella tavalla on tutkijoita ja toimittajia ja diplomaatteja ja kaikkia, että en lähde kilpailemaan heidän kanssaan tästä. Mä puhun ihan puhtaasti fiktion kirjoittamisesta. Jos nyt varmaan tässä tulee sitten niin kuin puhe ylipäätään vaan, minkälaista on sitten fiktiota kirjoittaa, minkälaisista aiheista ne lähtee. Että tämä ei ole mitenkään ehkä, tämä voisi olla enemmänkin ehkä Venäjän sidonnainen. Fiktion kirjoittaminen se on väistämättä subjektiivista ja se on yltiösubjektiivistakin. Mä oletan jotenkin, että sekä tutkimukseen tai että myöskin journalistiikkaan verrattuna, niin siinä on kysymys siitä, että kirjoittaa sen kirjailijan persoona väistämättä suuristikin niin kuin värittää sen. Sieltä tulee kollega. Terve, Eira. Tervetuloa. Sen persoona sekoittuu sillä tavalla, että kun olen kahden alan ihminen, niin eri näyttelijät voi näytellä saman roolin eri tulkinnalla tai samallakin tulkinnalla, ja se persoona vaikuttaa siihen, mutta kukaan kirjailija ei voi kirjoittaa samastakaan aiheesta niin kuin toisensa näköistä kirjaa. Sillä tavalla tämä oli vain niin kuin selitystä, miksi tämä nyt on näin kauhean subjektiivista. Ja sillä tavalla, että verrattuna jotenkin tuohon niin kuin tutkimukseen, niin kirjailijalla on se oma niin kuin kokonaisuutensa kyllä päässään, mutta se koostuu sellaisista yksityiskohdista, jossa se vastaanottajan tehtävä on muodostaa niistä se kokonaisuus. Tämä on niin kuin muuten myöskin hyvin subjektiivinen näkemys. Monikirjailija saattaisi olla eri mieltä.
Jos mä ajattelin, että mä ihan yritän puhua lyhyesti, että mikä on niin kuin mun suhteeni Venäjään ja mistä se on saanut alkunsakin. Siis, että Venäjä ja Neuvostoliitto on tulleet tutuksi kodin kautta. Mun isäni teki koko elämäntyönsä Suomen Neuvostoliittoseurassa. Ja mä olen saanut tällaista niin kuin ihan pienestä lapsesta saakka tällaista kaksoisvalotusta Neuvostoliitosta, josta toinen oli se, mitä puhuttiin ulospäin, ja toinen oli se, mitä Suomen Neuvostoliittoseuran virkailijat puhui keskenään. Ja ne erosi paljonkin. Tähän kaksoisvalotukseen sitten törmäsi myöhemmin taistolaisvuosina kyllä, että varsinkin ne Moskovassa opiskelleet suomalaiset puhuivat aina virallisesti toista kuin keskenään. Ja se taistolaisliike ei ehkä noin ylipäänsä nuorisoliikkeenäkään ollut lainkaan niin sinisilmäinen kuin on myöhemmin annettu ymmärtää. Voi sanoa, että siis taistolaisillahan oli ehdottomasti parhaat neuvostoliittovitsit. Ja niitä ja parhaat bileet tietysti myös. No sitten venäläiseen kirjallisuuteen mä oon tutustunut niin alun perin siten, että Suomen Neuvostoliittoseuraan lähetettiin Petroskoista, Karjalan neuvostotasavallan kustantamosta, kirjoja, ja niitä sitten ne kaverit jako, niitä ei siis itse asiassa halunnut kukaan. Mun isä toi niitä kotiin, mä olin silloin alle 10-vuotias, ja luen nyt noita, jos haluat. Mä en tule sillä tavalla millään tavalla lukevasta perheestä. Mun vanhemmat ei harrastaneet kaunokirjallisuutta Väinö Linnan ohi ollenkaan. Siis Väinö Linnaa voittiin kylläkin. Ja mä muistan näistä kirjoista, mä oon kauhean pienenä lukenut Tšehovia. Tšehovin novelleja on. Ja vasta aikuisena, mulla on ne jäljellä vielä nämä neuvostokarjalaiset erittäin eksoottisen tuoksuiset kirjat, ja erittäin eksoottisia oli kyllä ne suomennoksetkin, hyvin erikoisia. Niistä muistan, että mä oon aikuisena vasta lukenut ne esipuheet, ja ne on aika hurtia, koska niissä nyt sitten niitä on varmaan saanut julkaista sen takia, että sitten Tšehov on määritelty niin kuin sosialismin airueksi, että Tšehov oli suuri näkijä, kun se kuvasi sitä turhautunutta yläluokkaa ja sitten sitä köyhää kansantalon poikia ja rotkossa ja näin, ja hän niin kuin selvästi jo kuuli sosialismin ensikaiut, jotka sitten jotenkin ihmeenomaisesti ovat myös siinä niissä novelleissa. Toinen kirjailija oli Gorki, jota sieltä tuotiin vähän niin kuin ymmärrettävämpi ehkä kuin Tšehov, mutta esimerkiksi mun käsittääkseni Dostojevskia ei Neuvostokarjalassa julkaistu, ei sitä ainakaan Suomeen lähetetty. Mutta sen sijaan useita Stalin palkittuja kirjailijoita kyllä sieltä tuli muun muassa. Olen jossain vaiheessa lukenut Galina Nikolajevnan Elonkorjuun ja sitten suunnattoman määrän erilaisia sankaritarinoita. Mutta Tšehovin mä muistan, ja kyllä Gorkin niin kuin lapsuuteni muistan sieltä. Muistan sieltä jo ihan varhaislapsuudesta. Venäläisiä vieraita meillä kävi myöskin, niillä oli tulkkeja sitten mukana, ne oli eksoottisia, kauhean ystävällisiä tietenkin lapselle, ja sinne yksiöön mahtui paljon ihmisiä, kun vanhemmat oli tutustuneet sodan jälkeen Suomen Neuvostoliittoseuran ohjelmaryhmässä, jossa mun äitini lauloi. Mä en ymmärrä silloin mitään laulukoulutusta, ja mulla on kasa niitä nuotteja ja todella vaikeita, niin kuin Moldavankkakin, joka kulkee siis hirveällä skaalalla, ja siellä on kaiken näköistä niin kuin vaikeata ihan ammattilaisellekin, mutta ilmeisen hyvähän oli. Siellä ne oli tutustuneet, joten sitten myös tämä venäläinen niin kuin musiikki on täyttänyt paljon mun lapsuuttani, että kyllä aika niin kuin tiukat taistelulaulut Varsavian kanssa lähtien, ja sitten on
kaikki nämä on niin kuin mun lapsuuteni virsiä, niitä laulettiin niin kuin paljon kotona ja sitten heidän kaverinsa, jotka olivat nuoruudessa olleet tässä ohjelmayhtyeessä, myöskin lauloi näitä. Ensimmäinen ulkomaanmatkakin oli Neuvostoliittoon ja Leningradiin ja se oli hyvin hämärä ja kummallinen matka. Mä olin 11-vuotias ja sain sen lahjaksi siitä, että mä olin päässyt oppikouluun. Volgaan ahtautui kolme Suomen Neuvostoliittoseuran virkailijaa ja sitten kaksi heistä, mun isäni ja hänen kaverinsa, otti tyttäret mukaansa. Se toinen oli 14, että se ei paljon niin kuin ollut kiinnostunut musta. Ja sitten mentiin Leningradiin Europeiska, jossa muistaakseni asuttiin. Mitä ne miehet puuhasivat, sitä mä en tiedä, mutta ne oli jotenkin koko ajan poissa. Ja mä olin niin kuin ulkomaana, se ei se murrosikäinen välittänyt mun seurasta. Ja mä jotenkin muistan sen, koska mä nyt musta tehdään, kirjoitetaan elämäkertaa. Et nyt nämä on, vähän tulee niin kuin nämä vanhemmatkin muistot uudessa valossa mieleen. Ja mä mietin sellaista asiaa, että mun mielestä kaikki oli vaan siis todella omituista. Haisi erilaiselta, ruoka oli pahaa ja siis en mä nyt osannut nähdä, että se vanha-aikainen hotelli olisi ollut hieno. Ja olen miettinyt sellaista kysymystä, että kaksoluvunkin on ilmeisesti sellainen, johon tarvitaan jonkun apua niin, että oppii katsomaan asioita, koska mä en nähnyt siis jotenkin mitään muuta kuin, että kaikki on siis omituista. Semmoisena erityisenä muistona mä muistan, että mut vietiin, kun ne miehet oli taas sit jotain puuhaamassa, mä en todella tiedä mitä ne puuhas siellä, mutta kyllä tietysti niin kuin valuuttavaareissakin istuu, mutta kyllä jotain ihan asiaakin siellä koulussa. Niin katsomaan balettia, Balshoi-teatteri, varmaan, onhan se nyt Pietarissa. Marinski, kato nyt. Niin, varmaan sitten Marinski, mutta sen mä muistan, että jotenkin niin mulle painotettiin hirveästi, että tämä on niin kuin todella hienoa, että katson balettia. Ja koska se oli loppuun myyty eikä ketään voitu ajaa pois, niin sitten mulle nostettiin siihen ihan eteen käytävälle joku nojatuoli. Ja sulla on hirveästi ihmisiä. Ja mua ei olisi vähempää voinut kiinnostaa kuin se hyppelys. Ja mä en niin kuin osannut ollenkaan katsoa balettia, mutta sen mä muistan, että niin kuin ihmiset katsoi kadehtien, kuka on tuo onnellinen pikkutyttö. Mä saan paniikkihäiriön siitä, että mua katsotaan ja mun pitäisi katsoa sitä palettia, joka ei niin kuin sano mulle mitään. Ja mä lähden kesken pois sieltä, että se oli skandaali. Mä lähden vaan kävelemään sieltä, haluan takaisin hotelliin. Mä enimmäkseen istuin kylpyammeessa siellä, sen mä muistan, koska meille ei tullut lämmintä vettä. Mä olin sitten päiväkausia siellä suon hajussa. Leningradin vesi oli keltaista ja vahvasti suonhajusta. Sen mä muistan, että se oli niinku tosi hienoa. Mä en malta olla kertomatta teille. Tämä ei kuulu mitenkään asiaa, mutta kun mulle tuli voimakkaasti tämä muisto tästä valentista, joka ei kiinnostanut mua aikaa. Oikeastaan niin kuin tanssitaide on jäänyt mulle hyvin etäiseksi myöhemminkin ja teatterikoulussa niin taatusti koulun puolella, ainakin tytöistä, niin liikunnassa ja tanssissa. Niin, olin tänään MTV:n aamulähetyksessä, jossa siis käsiteltiin 8 minuutissa passio. Mä sain eilen tuon kirkon tunnustuspalkinnon täällä sen takia. Kirkon tunnustuspalkinto, passio, kokonainen romaani, kun uskonnollinen kehitykseni lapsuudesta tähän päivään Ukraina ja Naton liittymisen mahdollisuudet. Nämä on siis semmoisia epätoivohetkiä, niin kuin haastateltavat, ja hetkiä ei saa epäröidä mitään. Mutta yllätys oli sen jälkeen, että mainostelevista, siis MTV:stä soitettiin tunnin kuluttua, ja mua pyydettiin osallistumaan Tanssiin tähtien. Itse kritiikki kadonnut lähes olemattomuun sen verran. Sitä oli jäljellä, että mä sanoin, että sitä viinettä mä en tarjoa. Korkokengissä ja jossain iltapuhuissa, siis kompuroin siellä koko kansan katsottavana.
Se oli hauska, joo. Tällainen. Joo, se, tästä kaksoisvalotuksesta vielä se, niin sellainen huomio, että kun se kaksoisvalotus taistolaisliikkeessäkin oli selvästi niiden kanssa, niillä, jotka olivat opiskelleet tai opiskelivat parhaillaan silloin Moskovassa tai Leningradissa, niin se oli kuitenkin niin kuin taistolaisten tavallisilta jäseniltä kielletty. Niin kuin se niin kuin oman havainnon tekeminen siitä, millaista esimerkiksi on Neuvostoliitossa. Sitä ei niin kuin saanut sen lisäksi, että siitä ei saanut puhua ääneen, niin sitä ei kyllä saanut siis nähdäkään. Ja tämäpä nyt koskee sitten tietysti kaikkia ideologioita, että se taistelu sen minkä tahansa ideologian kanssa on se, että luottaako omaan havaintoonsa enemmän kuin siihen, mitä kerrotaan, mitä sun pitää nähdä. Ja kyllä tämä nyt kirjailijalle tietenkin tällainen asia on elinkysymys, mutta on se musta kyllä ihan niin kuin ihmisellekin. Eli kysymys, ja kyllä me nähdään tämän tietenkin juuri tällä hetkellä Venäjällä, että missä siis sekä oma havainto että tieto, että kuuleminen ja alkaa olla sanamakia, kun ei sanan sota saa sanoa ääneen, koska siitä voi seurata 15 vuotta vankeutta, niin koska kaikki nämä ideologiat, jotka tällaiseen perustuvat ja tällaiset käytännöt, niin nehän romahtavat yleensä. Nämä on jo romahduksen esimerkkejä, en tiedä, oletteko samaa mieltä. No joo, sitten mulla oli muita matkoja myöhemmin, Pietari on tullut todella tutuksi, oli vähän vaikeuksia oppia sanomaan sitä Pietariksi Leningradin jälkeen. Kun siellä opiskelutti kuukauden verran Venäjähän, mä en puhu muuta kuin alkeita. Ja mä muistan semmoisen, että ensimmäinen tämmöinen niin kuin Venäjän havainto tai kokemus, mikä on siirtynyt kirjallisuudeksi, on elämänmenossa, ja se on pieni matka sinne, jonka mä oon sitten sijoittanut sen päähenkilön ja sen tädin väliseksi, vaikka se oli oikeasti kavereiden kanssa. Ja tämmöinen huvittava, tämä on hirveän pieni asia, mutta tämä on aika suuri asia, että muistan, kävelin Piskarevskin hautausmaalla, jossa siis Leningradin piirityksen uhreja on mullan alla, ja niitä on siis eikä totta puolisen miljoonaa suunnilleen nämä. Muistan, ja siellä on semmoinen musiikki, ja se on jotenkin järisyttävä kokemus. Mä oon noin 22-vuotias siinä vaiheessa ja teatterikoulussa. Ja siis se käsitys, että tai se tunne, kun kävelee vainajien päällä, ja siis se niin kuin juhlallisuus. Ja sitten vielä, kun se on sankarikaupunki Leningradissa, jossa nämä ihmiset on niin kuin fasismia voittaakseen nääntyneet nälkään ja pitäneet sen kaupungin hallussaan. Ja tähän juhlallisuuteen sitten liittyy, että mä katson, niin kuin, että siinä on kolme sotilasta, se on näin asevelvollisia. Ne ei ole siis missään palveluksessa, vaan ne jotenkin seisoo, ja yksi katsoo mua ja tekee jotenkin hirveän rivon eleen. Ja se tunne, että se iskee niin kuin siihen tunnelmaan, ja sitten mä tsekkasin sen nyt tuosta elämänmenosta, kun mulla on muistikuva, että mä oon sielistellyt tämän kuvan. Ja näin todella onkin, että siinä lukee, että on sotilas, joka iskee silmää. Ja sitten vielä se täti sanoo niin, että nuorta lempeä ei vain jatkaa paheksu. Ja tässä on nyt sit nuori kirjailija, mä oon sit 24-25-vuotiaana tuon kirjoittanut, niin ei ole ymmärtänyt paradoksin voimaa ja merkitystä, että samaa kuvaa pitää tulla, tai kun vielä elävä elämä sen tarjoaa täydellisen vastakohtaisen elementin, vaan se on ideologian vuoksi siistitty siinä niin kuin vähän idylliseen muotoon. Et paradoksi tuli sitten kirjailijalle myöhemmin ja työkaluksi sitten, kun ymmärsi, että samaan kuvaan pitää mahtua täysin erilaisia vastakkaisia elementtejä. Niin sitten mä oon tänne kirjoittanut, että mikään ideologia ei myöskään kestä paradoksin voimaa.
tässä Putinin sodassa on paradokseja useampiakin. Nehän on aika hurja, eihän se ole Putinin sota, se on Venäjän sota, Venäjän hallinnon sota, mutta esimerkiksi tämä, kun sen syy on se, että NATO on työntynyt yhä lähemmäs Venäjän rajaa, niin nyt työntyy sitten loputkin maat. Että tässä on se paradoksi, että sitä vastaan, että tässä halutaan taistella, se tapahtuu. Ja tietenkin Putinin niin kuin päämääriä on ollut Euroopan yhtenäisyyden heikentäminen ja vastakkaisten ideologioiden tukeminen, siis sekä niin kuin äärivasemmiston että äärioikeiston, niin kuin tässä salissa varmaan kaikki tietävätkin, niin nyt sit paradoksaalisesti tulos on se, että Eurooppa yhtenäisempi kuin se on koskaan ollut. Mutta täytyy niin kuin realistina muistaa, että se on sitä tällä hetkellä. Se on just nyt, me ollaan sillä kuumalla hetkellä, että se rupeaa sitten hajoamaan eri intresseihin, että niin kuin talouspakotteiden kanssa, että jos me saataisiin vähän viedä Olterman niin kuitenkin, kun me ei muuten mennä tai jotain, että tämähän on odotettavissa varmasti lähiaikoina, mutta juuri nyt Eurooppa on, niin kuin tiedetään, yhtenäinen. Sitten mä oon miettinyt, että mikä mua nyt sitten Venäjällä kiinnostaa, kun mulla on tällainen, mikä siinä Venäjän kuvaamisessa tai siis niin kuin venäläisyydessä kiinnostaa. Joo, mä unohdin sanoa tuossa, joo, vielä mä sanon, peruutan vähän tuonne niin kuin nuoruuteen, että sen jälkeen kun mä olin nämä Tseholit lukenut, josta mä siis jotenkin niin kuin ymmärsin, että tämä on niin kuin jollain kumman tavalla erilaista kuin Enid Blytonin viisikkosarja. Mä en ihan tarkkaan tiedä miten, mutta jotain erilaista tässä on. Niin, niin kuin mulla ei ollut lukeva koti, niin, mutta kuitenkin jokaisessa niin kuin kunnon kodissa siihen aikaan oli siis tietosanakirjasarja, joka oli hankittu. Meillä oli Otavan suuri tietosanakirja ja tässä ei lukeva kodin lapsena ja Anni Polvaa ja Enid Blytonia lukeneena, niin mulla oli hyvin vankka vakaumus, että musta tulee kirjailija oikeastaan heti, kun mä opin kirjoittamaan. Ja sitten jotenkin vielä semmoinen käsitys, että pitkä proosa on mun laji, joka on sitten ollutkin. Ja sitten mä niinku ajattelin, että mikä tämmöinen niinku romaani on, niin mä alleviivasin sieltä tietosanakirjassa romaani, sitten siinä kerrottiin, millainen on romaani, ja sitten siellä oli luetteloja maailman kuuluista romaaneista, ja sitten niin salat, mä en tiedä, ennen mun vanhemmat tätä kirjaa tästä kohdasta, vaan niin aina alleviivasin niitä, mitä mä menen kysymään kirjastosta, silloin mä olin 12-vuotias. Sitten mä menen kysymään, tosi kiinnostavan tuntunut, en mä sitä kirjailijaa painanut mieleen. 12-vuotiaana sai opetan lainaamaan aikuisten puolelta. Tällainen kirja kuin Alaston salissa. Alaston salissa. Muistatko mitä kukaan kirjoittaa? En. Ei kyllä löydy, mutta et sä tarkoittaisi, että Alastalon salissa. No, en mä tiedä. Voi olla, ehkä mä oon lukenut väärin, mutta ilman kiinnosta. Kiitos. Ja sitten mä siellä niinku harhailin hyllyjen välissä, niin sanoin, että no nyt täällä on toinen taloustakirja. Tämä kuulostaa heti kiinnostavalta, että muistan ihan kuolleista talousta. En mä tiedä ollenkaan, että Dostojevski joku kuuluisa ja mitään. Sen mä lainasin ja luin ja se oli sitten niinku ensimmäinen järisyttävä romaani siis 12-vuotiaana, koska sitten mä tajusin sen, että se tapahtuu Venäjällä ja jotenkin entiseen aikaan, eikä niin kuin Neuvostoliitossa. Mutta mitään muuta niin kuin kontekstia mulla siihen siis ei ollut, mutta jollain kummallisella tavalla tunsin, että se kertoo juuri minusta se kirja. Ja siitä sitten jotain on jäänyt sellaista, että ollaan näihin vankileireihin ja tällaisiin palannut omasta tuotannossa useamman kerran. Niin, että millaiset asiat kiinnostaa Venäjällä. Mä siis muistutan taas, että tämä on yltiösubjektiivinen puheenvuoro, ettei tulla sanoa, että mä levittelen kliseitä Venäjästä, mutta
se on joku semmoinen niin kuin venäläisen ihmisen halu ja kyky ja tapa käyttää hirveän isoa skaalaa niin kuin elämässä ylipäänsä, tunne-elämässä, käyttäytymisessä ja kaikessa sellaisessa. Se on niin kuin mun havainto ja se on myös se syy, minkä takia mä niin kuin viihdyn Venäjällä erittäin hyvin ja Itä-Euroopassa ylipäänsäkin. On siis nopeat tunnetilan vaihdot ja aika semmoinen romuluinen käyttäytyminen. Tunnen, että mä niin kuin mahdun sinne ja mä jotenkin niin kuin nautin siitä, että jonkun siis virkailijan kanssa voi siis oikeasti niin kuin tapella ja sitten yhtäkkiä nauraa ja sitten yhtäkkiä se tuleekin niin kuin, sen tyyppinen mentaliteetti, ne ääripäät. Et mä muistan yhden kerran esimerkiksi, Pietarissa oli tuulinen sää ja mä pysähdyin yhden viraston niin kuin semmoiseen ovisyvennykseen sytyttämään tupakkaa, kun ei se syttynyt muuten sit tuulella. Ja sitten sieltä tulee hirveän vihan, sen verran mä osasin venäjä, hirveän vihainen siivooja, jolla on luuta kädessä. Se sanoi, että kato maahan, te sijat sotkette kaiken ja se on tämmöistä tunteja. Sitten mä sanoin, että joo, mä vaan siis sytytän tänne, että mä oon kävelemässä eteenpäin, joo, kato tätä ja sitten mä rupean niin kuin kauhistelemaan, sitten me raivotaan molemmat ihmiset, voi käyttäytyä näin. Ja sitten se halaa ja toivottaa, että niin kuin venäläiset aina pitkää ikää ja kaikkea onnea ja hyvää. Ja siksi mä jotenkin, mä en tiedä miten mä niin virkistyn siellä sitten kaikesta. Mä käyn niin kuin Ruotsissa, niin mä en niin kuin löydä mitään, tai Ranskassa, niin mä niin kuin kaikki on helppoa ja kiva. Mä niin kuin, jotenkin musta tuntuu, että vene liikkuu pintaa pitkin, että mä jotenkin pääsen niin kuin vauhtia ja verikierrosta niissä idyllisemmissä maissa. Ja sitten on se, että niin kuin ylipäänsä sen venäläisen suhtautumisen ja kaiken sen ääripäät, ne on aina niin lähellä, mikä on niin kuin pyhä, mikä on niin kuin maallinen, mikä on suurta, mikä on pientä. Semmoinen venäläinen pikkumaisuus näkyy sen byrokratian hyväksikäytössä esimerkiksi, joka on niin kaikkia, jotka on siis matkustanut Neuvostoliitossa tai Venäjällä, tuntevat sen, että joku byrokraattisen niin kuin nippelin takia, joka voisi virkailija ratkaista toisinkin, niin se vaan nyt päättää pitäytyä siinä. Että ei edes jotenkin sen hierarkian takia, että se joutuu vastaan, koska sitä ei kukaan perään kyselisi, vaan ihan muuten vaan, jos on sillä tuulella. Ja näitä kokemuksia on niin kuin paljon. Ja sitten on taas se semmoinen suurpiirteisyys ja lämpö, sellainen ystävyys tai sitten myöskin semmoinen iso riskinotto myös toisen ihmisen puolesta. Joita niin kuin kumpaakin esiintyy. Tunnetaan kaikki venäläinen aika tylykäytös, mutta tunnetaan myös ihmisten niin kuin suunnaton vieraanvaraisuus. Ja sitten on näitä tällaisia, että venäläisille on myös tyypillistä siis uhrautuminen toistensa puolesta. Että niitä näkyy taas tässä niin kuin Ukrainan tilanteessakin, että mielenosoitus voi tietää 15 vuotta vankeutta, niin aina vaan siellä on siis niitä. Ja on siis nämä Venäjän opposition sitkeät jäsenet, jotka, niin kuin, jotka kuolemat tuijottaa niin kuin suoraan siitä vierestä. Ja nuoretkin, niin kuin nuoremmatkin. Sitä mä aina ihmettelen, että on niitä, joilla on lapsia. Se on mun mielestä vähän se niin kuin kynnyskysymys, mutta venäläisille se ei sekään ole sitten kynnyskysymys silloin, kun tuntee, niin kuin, että se sisäinen vakaumus vaatii toimimaan jollakin tavalla. Et arvostan todella suuresti tätä venäläisen opposition rohkeata käytöstä. Se nimittäin maksaa siellä todella paljon, niin kuin tiedetään, ja tänä päivänä todella paljon. Nyt kun näitä 15 vuoden tuomioita tulee, niin vaikka muutokset Venäjällä olisi hitaitakin, niin ei niitä kukaan istu sitten loppujen lopuksi, en usko. Joo, sitten on niin kuin pyhä ja pyhän tahraaminen ja se on mua niin kuin kiinnostaa.
mä katson siis tosi TV:tä silloin, kun se käsittelee, siis tosiaan ei mitään kilpailuja eikä sellaisia, mutta tosi TV:stä, niin aika kiinnostavia dokkareita tulee. Mä katson intohimoisesti vankilasarjoja, koska ne kertoo kulloisestakin yhteiskunnasta kauhean paljon. Ja no, sitten on nämä niin Kauko-idän ja Etelä-Amerikan vankilat, jotka on ihan hirveitä paikkoja. Mutta sitten semmoinen esimerkiksi, että jos vertaa suomalaista vankilaa, se tehdään niin kuin dokkariin, mutta mä en ole katsonut ne uusimmat dokumenttileffoja, niin siellä on siis... No, toimittaja ei yleensä kehtaa kysyä, mistä joku on tuomittu. Jos se on niin kuin, tuomittu murhasta, niin se on niin kuin, tabu siis toimittaja sen välillä. Mutta jos sitä nyt kysytään, niin muista tämmöisiä lauseita, että joku sanoo, että niin, että olen murhannut, on miten sä suhtaudut siihen. No en, se on niin kuin, tehty, mikä tehty, eihän sillä mitään on paras olla ajattelematta sitä. Tai sitten voi sanoa, että se oli Anoppi ja Vävy, jotka yhteistoimin Apen. Ja sitten jäivät siitä kuitenkin kiinni, niin ne sanoivat, että täytyy ottaa huumorilla vaan. Se oli kyllä erikoinen, sen mä luin Anipille edestä, mutta sitten noin Venäjän vankiladokkarit on kiinnostavia, koska ne niin kuin kokevat aina olevansa syyllisiä. Tai ne ainakin sanovat, että olevansa syyllisiä. Ja erityisen paljon mulla on käynyt mieleen yksi sellainen dokkari, missä kysyttiin kohtalaisen nuorelta murhamieheltä, että kun elinkautinen tarkoittaa Venäjällä elinkautista. Sä oot siis täällä niin kuin koko ikäsi tässä sellissä, tällä pihalla sä et niin kuin liiku, että mitä sä ajattelet siitä, niin se sanoo niin kuin täysin valoisesti, että niin, että mun ruumiini on täällä, mutta enhän minä täällä ole. Mä oon muualla. Ja tämä siis tarkoittaa sellaista niin kuin mielikuvituksen käyttöä, jota varmaan kaikillakin on siis eskapismia ja voimakasta fantasian käyttöä, mutta myöskin, että se niin kuin palautuu jotenkin tähän mun ehkä pääteemaan, mikä mun koko tuotannossakin on, että se on se toisena oleminen, toiseus, syrjästä katsominen. Ja sen sellaiset asiat, jotka tuossa niin kuin uusimmassa passiossakin on niin kuin niistä joistakin teemoista ehkä selkein. Muustakin se kirja puhuu, mutta mulle itselleni se on ehkä sit se läheisin. Niin. Mä oon kuvannut siis venäläisiä vallanpitäjiä. Itse asiassa kahta. Mä huomaan kirjoittaneeni Katariina Suuresta 4 eri kertaa 3 näytelmään ja nyt siis passioon. Ja se on mielenkiintoista, että mä en kiinnosta se koko Katariina Suuri vähäkään. Sen henkilö, mä en saa siihen otetta ja se itse asiassa kiinnostamaan, mua kiinnostaa ihmiset sen ympärillä. Ja siis semmoista niin kuin, se tulee taas jotenkin niin kuin vastakuvana nyt sitten tähän vankilaan, että ihminen, joka on saanut kaiken mitä haluaa, niin kuin Katariina Suuri, kaiken sen vallan ja rankaksi meni hänenkin kohdallaan, mutta mulla on syntynyt kuva, että hän kykeni kaikin tavoin nauttimaan ihan kaikesta. Niin ei koskaan tarvinnut niin kuin tekeytyä toiseksi tai siis kieltää, paitsi että joku tietysti valehtelemaan niin kuin vallanpitäjien täytyy usein. Niin se sellainen asema, missä niin kuin unelmat toteutuvat päinvastoin kuin jollakin, joka on vankeudessa tai muusta syystä, syrjästä katsoja tai kakkosmies tai mitä ikinä, niin se niin kuin tappaa mielikuvituksen. Mulla on semmoinen, tai sitten mun mielikuvitus kuolee näiden valtioiden kanssa. Mutta jos mä ajattelen, että ihminen, joka rakentaa tämmöisiä palatseja kuin Putin tai Ceausescu tai
ketä heitä kaikkia onkaan, niin, niin sen kaikenhan voi rakentaa mielessään ja se on paljon kiinnostavampaa kuin haahuilla sellaisissa isoissa palatseissa itse. Ja jos se niin kuin pyrkii toteuttamaan ne unelmat noin konkreettisesti, niin oletan, että jää tyhjää käteen. Että me puhutaan nykyisin hirveästi unelmien toteuttamisesta, mutta tota, mitä sitten, kun kaikki unelmat on toteutuneet, niin, niin tota, voi olla, että ihminen on köyhempi, aika paljon köyhempi kuin unelmoidessaan. Putinista mä oon kirjoittanut kahteen kertaan, ja tämä on nyt sitten ehkä just tässä kohdassa kiinnostavampikin kuin tämä tota, Katariina Suuri. Näytelmässä Slaava kunnia, joka meni tuossa Kansallisteatterissa musiikkinäytelmä. Ja siinä kyllä oli kohtaus tota, ukrainalaisen kuvitteellisen presidentin kanssa. Oli nimittäin tämä Julia Timoshenko, jota ei koskaan valittu presidentiksi, mutta hän on ollut ehdokkaana siellä. Eli Julia Timoshenkon tapaus on tosi kiinnostava. Siis hän kuului tähän venäjänkieliseen ukrainalaiseen väestöön, niin hänen nimensä ei ole mitään sinne päinkään kuin Julia Timoshenko. Mähän olen ottanut siis sen Julia Timoshenkon persoonan ja nimen. Sä, Leena, varmaan muistat paremmin, mutta se on siis tota, sen on tämmöinen vapaustaistelija 1800-luvulla. Ja sen takia tämä henkilö oli niin hämmästyttävä, muistatte ehkä uutiskuvista, että ilman tuo tämmöinen, jolla on siis tämmöinen vaalea letti täällä pään päällä niin kuin kansallislauluryhmissä tai kansantanssiryhmissä, jotka pukeutui aina ukrainalaisiin vaatteisiin. Ja siis hän otti toisen persoonan ja teki sillä politiikkaa ja teki kyllä todella pitkälle, että ei paljon puuttunut, ettei hänestä tullut, mutta näyttelijähän siellä nytkin on presidentti. Ukrainassa ja tota, hyvä onkin, suosittelen lisää näyttelijöitä presidentti. Mutta tota, se mun kiinnostukseni myöskin niin kuin Putinissa oli paljon enemmän tässä Timoshenkossa, ja, mutta että Ukrainan tilanteesta silloin tämmöinen kuvitteellinen, että Putin tukee kahta eri ehdokasta rahallisesti Ukrainassa ja tota, tällaista nyt joka tapauksessa tapahtuu ainakin Euroopan mittakaavassa, että kuten sanottu Putin, se kaikki tiedetään, on tukenut sekä äärivasemmistoa että äärioikeistoa hajottaakseen Eurooppaa. Ja toisessa näytelmässä, missä Putin esiintyi, mutta sitä ei ehkä sit moni huomannut, siellä on Mustasaara, jossa on isossa roolissa Marine Le Pen ja hänen isänsä. Ja tota, Ranskan äärioikeistoa, jota Putin on tukenut. Ja sitten mä mietin, että mitä mä teen. En halua tämän Putinin henkilöä. Se tuli käsiteltyä tässä edellisessä. Mutta siellä tuli tämmöinen Kredi Dracula, jonne, tota, kun nämä on tämmöisiä fantasianäytelmiä ollut, jossa on aina tämä tämmöinen poliittinen joku semmoinen alastruktuuri ollut, niin eksyy tämä tota, isä Le Pen eksyy sieniretkellä tota, Romaniaan ja tulee tämmöiseen linnaan, jossa on valtias, joka on eristäytynyt maailmasta. Nyt se rupeaa näyttää yhä enemmän Putinilta, mutta Putinia mä silloin ajattelin, ja joka, tota, joka on eristäytynyt maailmasta todellisuudesta ja kuitenkin on hirveän pelottava. Ohjaaja oli ratkaissut aivan mahtavasti, että se tota, kulki sellaisella sähköisellä rullaluistimilla, ja sillä oli pitkä viitta niin, että sitä ei nähnyt ollenkaan. Se siirtyi ihmeenomaisesti niin kuin paikasta toiseen, se ilmestyi aina jostain, mistä siis salaman nopeasti toisesta paikasta. Mutta se siitä Putinin kohdalla on samoin, että mä en siis itse asiassa Putinin persoona kiinnosta, eikä nämä psykiatrien lausunnot. Niin kuin, siitä mua kiinnostaa niin kuin sekä fiktiossa että nyt ihan tässä todellisessa elämässä ne ihmiset, jotka ovat Putinin lähellä.
mitä ne ajattelee ja mitä ne tekee ja onko niillä kenelläkään jotain ajatusta niin kuin toimia siksi, että he ovat riippuvaisia ihmisestä, joka selvästi, jonka todellisuuden taju on hämärtänyt esiin, nyt kai niin kuin tarvitaan sellaisia asiantuntijalausuntoja, sen hän niin kuin näkee itsekin omillakin silmillä noista. Mulla alkaa loppua, kun näen tämmöiset. Herra Jumala, loppuuks mun tää aikakin? Yhden jutun mä vielä kerron, että mä en tiedä kuinka paljon tää kiinnostaa, mua sitten kiinnostaa, jos joku tää tietää tästä asiasta enemmän, mutta tässä on tämmönen niin kuin kirjailijan impulssi. On tää Pussin Riotin tapaus ja tämä Maria, tästä mä oon kirjoittanut tuon epäröintäjä-kirjaan, Maria Anjohinan tapaus. Ja tämä noita Pussin Riotin, muistatte varmasti, että he saavat tämän vankileirituomion 40 sekunnin performanssista kirkossa, ja jossa he lauloivat, että Jumalan äiti kadon hävitä Putin. Ja heitä vastaanhan oli ihan valtavasti näitä. Syyte tuli siis Jumalan häpäisemisestä, eikä suinkaan siis Putinin häpäisemisestä, mistä ehkä oli kysymys kuitenkin. Ja heitä vastaan oli aikamoinen kansanliike, heillä oli aika vähän puolustajia. Ja yksi tämmöinen, joka johti, oli tällainen, ja salanimellä hänkin muutti nimensä tämmöiseksi Dmitri Enteoks, muistatko sä Leena tämän tapauksen, että mä en muista sen oikeata nimeä. Ja merkillisesti, kun tämä vapautui, tämä Maria Anjohina, siis Pussin Riotin yksi jäsen, niin ne tapasivat ja rakastuivat toisiinsa. Tämä oli se, joka oli niin kuin vainonut sitä. Ja tämä rakkaus julkistettiin Venäjän oikeusministeriön edessä siten, että he luki yhdessä Raamattua. Mutta tosiasiassa se lehtikuva on sellainen, että ne ei ollenkaan lue mitään Raamattua. Ne istuu vierekkäin, kummallakin on oma Raamattu polvilla, mutta kumpikaan lue sitä. Ja tämä rakastunut mies on keskittynyt ottamaan itsestään selviä, ei siis tästä rakastetusta itsestään. Ja toinen polttaa tupakkaa ja katselee ympärilleen. Ja tämä kuva on niin merkillinen, että se herätti mulle yhden kokonaisen jutun niin kuin arvioida, että mistä siinä on kysymys. Ja paljon sitä sitten mietittiinkin, että onko tämä niin kuin joku esimerkiksi Maria Anjohinan tapa kostaa, että seuraa joku hirveä harhautus vai onko tämä todellinen rakkaustarina, onko tämä joku Pussin Riotin sisäinen ristiriita, jota jo haetaan jotain tukea. En tiedä, jos joku tietää, niin kertokaa minulle. Tämä juttu on kiinnostanut minua, mutta tämä tuli tässä niin fiktiokirjailijan esimerkkinä siitä, että on niin kuin teksti ja informaatio ja kuva on täysin sitä vastaan, niin se herättää tämmöistä asiaa kiinnostusta. Ei ole mitään viisasta sanottavaa tästä tähän lopuksi, niin että luovutan tämän Leenalle. Tietokirjailija, diplomaatti, joka asuu Neuvostoliitossa Venäjällä ja Ukrainassa. Liukkonen seurasi uuden Suomen kirjeenvaihtajan Baltian kansanmuutoa vuonna 1991. Hän oli Suomen Moskovan suurlähetystön lehdistöneuvos 90-luvun lopulla Tšetšenian ja Kosovon sotien sekä Suomen ensimmäisen EU-puheenjohtajuuden aikana. Ja Liukkonen on osallistunut siviilikriisinhallinnan ja EU-konsultointimission tehtäviin Ukrainassa vuosina 2014-2019 Odessassa ja Kiovassa. Ja meitä on julkaistu vuonna 2013 kirja Venäläiset tulevat Siltalan kustannelmalta. Ja hänen otsikkonsa on tänään Tieto, mutta tunne, mistä kirjoittaa, kun kirjoittaa Venäjästä Suomessa.
Kiitos paljon. Kiitos edelliselle puhujalle siitä, että oli ehdottanut luontosarjaa. Mietin tällaista jaottelua ihan sen takia, että koska en ole tutkija, enkä ole kaunokirjailija, mutta olen ollut nyt käytännön lapiohommissa sekä mediassa että ulkoasiainhallinnossa, josta lähtien sitten olen saanut paljonkin tukea sekä akateemisesta maailmasta että fiktiokirjoittajilta sen suhteen, että miten asioita tutkitaan ja miten niitä ilmaistaan. Mä mietin tätä ajankohtaista tilannetta siinä mielessä, että hirveän vaikea on puhua niin jotenkin kauhean huivasti jostain kehittoasioista silloin, kun tilanne on täältä, että tämä on. Että ainahan sitä voisi niin aloittaa näihin tämmöisiin, että kun Radio Jerevanille kysytään, että mikä on kaos, ja radio vastaa, että emme vastaa kansainvälistä politiikkaa koskeviin kysymyksiin. Niin kuin ollaan semmoisessa tilanteessa, että se tuntuu vähän niin kuin ylimääräiseltä, mutta sitten mietin sitä kannalta, että koska kaikki tämä, mistä olen valmistautunut puhumaan ennen kuin tämä tilanne lähti päälle, niin se sinne voi levittää sisään myös sen, mitä nykyään tapahtuu. Ja se on mun mielestä aina niin kuin toimivan kehikon merkki. Sun ei tarvitse jättää siitä niin kuin asioita, todellisuudessa tapahtuvia asioita pois sen takia, että ne ei sovi siihen sun kehittyvuus. Mikä on se vähän, mitä on ehtinyt tieteellisen metodin tutustua, niin monesti se ongelma. Mä lähdin kirjoittaa tätä kirjaa, niin mä otin sen todellisuuden, jossa mä olin elänyt ja työskennellyt kymmeniä vuosia. Ja opiskelin hyvin ystävällisten erilaisten professorien johdolla ja opetuksessa. Ei missään yliopistossa, vaan tällaisella ateenalaisella metodilla, että edesmennyt Pekka Sutela ja nyt eläkkeellä oleva Timo Vihamainen ja työtoveri, joka on nykyään Ksöpahan puolustuskorkeakoulussa, missä se on kuitenkin profona Myynnöniemen kanssa, niin heidän kanssa keskusteltiin näistä ideoista ja he tarjosi tällaisia tieteellisiä kehikoita ja tieteellistä työtä tehneiden ihmisten kirjoja luettavaksi. Sitten keskusteltiin ja sitten työstettiin sitä, että minkälaisia kehikkoja näitä asioita laitetaan kehikoihin, koska tämä on esseistiikkaa, jolloin hyödynnetään maahanmuuttotutkimuksen teorioita ja hyödynnetään historian tutkimuksen ja puheviestinnän ja kaikki tällaisia, olemassa olevaa tietoa siitä, miten ihminen toimii. Miten yhteiskunnan toimii, miten talousjärjestelmät toimii. Ja mä kannatan kaikessa julkisessa elämässä, koska jos ajatellaan, että subjektiivinen ja objektiivinen niin tutkimuksessa, mä nyt olen oppinut tässä rytäkässä, että on hirveän tärkeää tunnistaa ja määritellä sen omaa paikkansa ja katseensa laatu. Silloin niin lukijoiden ja muun yleisön kannattaa sitä kaikessa elämässä. Jos ei itse ymmärrä, että kuka on ja mistä tulee ja miksi katsoo asioita niin kuin katsoo ja tulkitsee niitä niin kuin tulkitsee, niin hirveän vaikea tuottaa semmoista tekstiä ja tulkintaa, mikä mun mielestä on jollakin tavalla itselleni arvokasta. Saati sitten, että sitten joku lukija tai suuri yleisö jotakin saisi. Silloin ihmiset pystyy arvioimaan, mistä käsin puhutaan, haluanko mä käyttää tähän aikaan. Ja sen takia mä ajattelin, että tähän on ihan hyvä lyhyesti todeta, että mun mielestä ei tarvitse ihmetellä sitä, että Ukraina käy oikeutettua puolustussotaa Venäjän hyökkäystä vastaan, mistä tarvitse tästä pinkistä tämän esityksen sivulauseesta sen enempää arvioida tai arvailla. Sen sijaan tällaista yleisyyttä tarjotaan todella harvoin. Kirjoittamisen erittelyä niin perehtyneelle ja kiinnostuneelle yleisölle, joka niin haluaa kuulla tämmöisistä asioista. Ja näin mitään varsinaisia juttuja ole, niin millä helppohenkilä tietää. Mä oon ottanut tähän sen kehikon, missä on kolme eri tasoa, historia,
historian käsittelyssä, ja sen voi sinä sellaisenaan käytännössä ottaa myös nykytodellisuuteen. Ja tämä on hyvin arvokas kehikko, ja tämä on aikanaan saanut tällaiselta tohtorilta kuin Nikolai Kokosov. Tätä ei valitettavasti ole käännetty, mun mielestä en tiedä, onko sitä käännetty millekään kielellä. Tämä on venäjäksi. Palmet Strogovarin Shrima, eli kovennetun kurin muisti. Hän on siis historian tutkija, joka on eritellyt, tämä on teoreettinen teos, jossa niin käsitellään sitä, että minkälaista historiatutkimusta Neuvostoliitossa Venäjällä niin kuin, Neuvostoliiton post-sovjetissa on ollut ja on, ja minkälaisia koulukuntia ja miten niin tämä muistin politiikan, joka on hirveän muodikas tutkimusaihe, miten se niin kuin jakautuu. Ja tämä kolmijao on tähän niin kuin lyhyesti laita, että on olemassa tieteellistä historian tutkimusta. Ja mä käytän sitä niin sillä tavalla, että on olemassa tieteellistä tutkimusta ja on olemassa esimerkiksi virkatyönä tehtävä raportointia, jota mä oon tehnyt Moskovassa 45 vuotta. Ja että sehän oli niin kuin, kaikista, se oli niin kuin merkintasarminen raportoiminen ja huomattavasti helpompaa kuin kirjoittaa suurelle yleisölle. Että totta kai asiat ja faktat pitää esittää mahdollisimman selkeästi ja luettavasti ja lähteistänne ja niin ja näin, mutta joka asiaa ja niiden taustalla ei tarvitse enää erikseen selittää sitä lukee, ne jotka lukee, ne tuntee ne jo. Ja sä voit aloittaa suoraan siitä, mikä nyt on uutta, minkä takia sä katsot, että se on merkittävää argumentoida Suomen ja unionin kannalta ja skenaario, jos pystyt semmoisen luomaan. Ja sitä ei lue sitten yleensä kukaan muu kuin ne, joille se on lähetetty. Ja mä lasken sen niin kuin siihen samaan sarjaan. Että tätä mä oon tehnyt tieteellisestä tutkimusta jo sillä lailla, että mä oon sitten tehnyt opinnäytteen, jossa mä todistan, että mä osaan tätä tehdä. Sitä en ole. Siinä ei myöskään tarvitse antaa mitään huolta kenenkään mielipahoista sen suhteen, että on sanonut jonkun sanan väärin, mihinkä suuntaan. Vai jos se näyttää Ankalta vaakkuun kuin Ankka ja vaakkuun kävelessä kuin Ankka, niin se on melko hyvä, että todennäköisyydellä on vesilintu. Ja sen voi myös sanoa. Jos mä olisin skinettejä laadutaan ihan vaan selkeämmin niin lähtökohtaisesti journalisti. Lähteistetään, argumentoidaan, esitetään jonkin päivässä. Pyritään siihen, että jos mulla on joku mielipide asiasta, niin mä pääsen erikseen johonkin laatikkoon. Se oli se vanhan maailman tapa. Mä tykkäsin siitä tavasta olla journalisti. Mä olisin varmaan hyvin mielipide, että se on journalisti edelleen, mutta sillä on hirveän paljon vähemmän kysymyksiä täällä. Rupee fiktiokirjailijana. Niin sä aina sanoit. Se oli se ensimmäinen taso, vakava tutkimus. Siihen on hirveän vaikea vaikuttaa sillä tavalla, että jos rupeat tekemään holo-holoa, niin nämä nykyiset Medinskin nämä kirjoittavat. Niin voit sä niitä kirjoittaa ja niitä voidaan myydä ja ne voi varmaan menee läpikin, mutta eikä mitään tutkimusta. Sen sijaan niin toinen taso, mitä Kokosov niin tässä erittelyssään esittää, niin on nimenomaan tämä populaarikulttuurin taso. Siis se, jossa puhutaan populaarista niin elokuva, jota Stalin rakastaa aivan niin järkevistä syistä. Kirjailijat, jotka on siellä ollut insinöörejä, jotka tehtävä on, niin esittää asiat sillä tavalla, että pitäisi oikeasti olla. Sellaisilla tavoilla, joihin ihminen voi samastua, sillä mä puhun myöhemmin tästä todellisesta inhimillisestä teksestä. Mutta siis tämä luotuvuista. Tässähän mä oon ihan loistavia ollut sitten ennustaa-aikaan. Esimerkiksi mä opin, on olemassa tämmöinen, Suomessa tämmöinen oppinut henkilö kuin Elena Helberg-Hirn, joka on kirjoittanut tähän ihanaisen Timon toimittamaan teokseen osuuden siitä, että venäläisyyden symbolista. Aivan mielettömän opettavaista luettavaa. Esimerkiksi se, että tämä matryoshka-nukke, missä nyt on sisäkkäinen nukke, tietetään.
Niin, se on itse asiassa, no nyt mun täytyy huuntata, koska mä en koskaan muista tämmöisiä juttuja uudempua. Pienempiä nukkeja sisältä sarafaanin pukeutunutta maalaistyttöä esittävä puunukki on itse asiassa taidemaalainen Sergei van Lutinin keksintö. Hän sai idean nukkeen japanilaisesta Fukuruma-levusta. Nukkeesta tuli pian suosittu, varsinkin se voitettu ensimmäisen palkinnon Pariisin maailmannäyttelyssä vuonna 1900. Vähän sen jälkeen Sergei Posadin kuuluisessa luostarikylässä lähellä Moskovaa alkoi vakituinen tuotanto, mutta se lakkasi ja uudistui myöhemmin 1960-luvulla, kun Neuvostoliitto avasi rajansa turistille ja halvasta, mutta hauskasta matkamuistosta tuli turistien suosi. Että se siitä niin kuin ikiaikaisesta perinteestä. Samoin nämä niin kuin kansanlaulut, tällaiset, niin kuin mitä tämä yksi kaveri, jolla ei meinata löytää niin kuin tarpeeksi sillä kukua ja päälle Neuvostoliiton aseet. Niin se vetää siellä, että little notch of boys, my boy. Niin kuin, että meidän hevosen kanssa pellolle yöllä. No ensinnäkin, mä annan sun heti kympi, jos pärjään niin kuin, leikkaan niin kuin hevosen kanssa, niin että uskallatko sitä itse pieniä. Toinen on se, että jos olet ollut yöllä pellolla, niin korkeintaan sen takia, että on taksikuski ylös. Ja kolmas on se, että jos olet ollut yöllä hevosen kanssa pellolla, niin sitten mä en enää puhu. Mutta minä olen ollut mennä hevosen kanssa pellolla. Ei siellä kellään ollut siihen aikaan hevosia, vielä vähemmän peltoa, joiden kanssa olla siellä ulkona. Niin kaupungissa syntynyt ihminen on täysin niin kuin irtautunut siitä, koska kulakit pantiin leireille tai ammuttiin monta. Vauras talonpoikaisväestö tai kolhoosi. Semmoinen talonpoikainen kulttuuri, mikä meillä on säilynyt sen takia, että jokainen isäntä, vaikka se on ollut kuin pieni läntti, niin se on ollut siellä ei huua kukaan muu kuin se, paitsi välillä emäntä kovempaa. Sitä ei ole. Se on niin kuin, koko pointti on se, että se julkinen tavallaan muisti, se meidän yhteinen muisti, totta kai meilläkin on niin luotua niin synnytettyä kansallista muistia. Yksi hyvä esimerkki on sota. On, niin sulla, on oikeasti oikeaa muistoa sodasta, on tutkittua tietoa sodasta, sitten sota on myynti. Kaikki me kannetaan jossain määrästä sotaa myyntiä, eikä sitä kukaan sano, että ei saa. Mutta siis Venäjällä sitten on rakennettu semmoinen, niin kuin se on joku, katsoo niitä lapsia, niin kuin ne asepuvun päällä ja päiväkodessa tehdään nyt niin kuin ryhmänä semmoisia Z-kuvioita. Niin onhan siinä pieni säätyvero. Niin tämä synnytetty julkisen elämän muisti, keinotekoinen muisti, niin sen voimalaisuutta. Jos menet sanomaan venäläiset matkustajat, japanilainen ja tai sitten joku voi maros, niin se on sävelletty 60-luvulla. Ihan samalla lailla kuin matkustajat, radina se esitetään. Koska huomattiin yhtäkkiä, tämä on jouluperin. Mä pidin niitä lähetystössä niitä semmoisia suomalaisia jouluja. Pidettiin pikkujoulut ja esitettiin jouluperinteitä ja jäätiin sitten tietoa ja reseptejä. Ja kokki oli helteessä, kun se piti selittää reseptejä toimittajille ja näin. Ja siis me tehtiin matkailu. Mitäs minä sitä tehdään? Niin, ihmiset oli aina hulluna. Sitten tuli ovista ja ikkunasta sitä porukkaa. Mä sitä ihminen, että onko se suosittu hommaa. Ne toimittajat sanoi mulle, että meidän omat perinteet on viety meitä. Ei meidän ole mitään. Ne on siirretty uuteen vuoteen, koska joulu on problemaattinen julma, niin kuin Jeesus syntyi, koska niin kuin ateistisessa valtiossa ei voi olla joulu. Niin kuin, me ei oikeastaan tiedetä mitään, ei ole siirtynyt mitään. Et
se on niin, niin siistittyä. Et siis Topasov kirjoittaa tässä, että Stalin itse osallistui. Se kirjoitti käytännössä historiaa teoksia editoinnilla. Et se oli niin siis valtavan työn takana, että saatiin syntymään semmoinen olemuksellinen kulttuuri, jota niin kuin, joka ei nojaa siihen, mihin mä seuraavaksi tulen, mikä on aito, inhimillinen muisti, joka on ihmisen omat henkilökohtaiset muistot tai sen perheen ja suvun kantama tieto. Hiljainen tai sitten niin kuin, no jos ajatellaan niin esimerkiksi tavallista suomalaista ihmistä, joka tutkii itäsuomalaisella maatilalla 60-luvulla niin kuin minä. Niin. Isotäti oli koko sodan rähnästä kuin rintaman mukana ja tuli niin kuin viimeisellä junalla viimeisestä 44, koska oli niin kuin lääkinnän ammattilainen. Oli tuntolevyt ja urvallisuusmitarit ja systeemit ja kaikki nämä tämmöiset kirjat, mitä ei Suomessa kirjastosta saa, mitä ei ollut siis silloin hyllyssä, jos kaikki nämä niin kuin leiritettyjen ihmisten kokemukset ja ajattelevat. Ja sitten jotta tilanne olisi ollut niin kuin täydellinen, niin siinä niin kuin naapurissa oli semmoinen pari servun väliä sukua ihmisiä, jotka mun isäni kertoi, että oli päässyt pakenemaan niin kuin, tai oli laitettu junaan perheestä näitä ensin Amerikkaa ja sieltä Venäjälle menneitä ihmisiä. Pelkästään äiti oli pantu junaa, isä ja poika ei koskaan kukaan enää nähnyt. Et kaikki ne kertomukset, mitkä sieltä tuli niin kuin hevosen suusta, niin ne eli, koska niin kuin kukaan ei poistanut ihmisiä. Toisin kuin Virossa, Latviassa, Liettuassa, Itä-Ukrainassa. Holodomorin aikana 30-luvulla kuoli miljoonia ihmisiä ja niitä korvattiin muualta tuolla väestöllä, jonka niin keskinäinen kieli on venäjä. Ei sillä, että Ukrainassa olisi venäjänkielistä väestöä niin olemassa. Mutta se venäjänkielinen väestö, minkä mä olen Ukrainasta vannut, jossa mä olen niin venäjäksi työni tehnyt ja niin aikani viettänyt, niin on todennut, että eihän nyt niin hirveä ukrainalaisia ollut ennen, mutta Putin on tehnyt niistä ukrainalaisia. Että se venäjänkielisen ukrainalaisen identiteetti on semmoinen asia, mitä on syntynyt tässä hyökkäyksessä näiden 8 vuoden aikana. Ihmiset on äänestänyt jaloilla. Monet on tehnyt sen päätöksen, mihin he kuuluu ja sitten on syntynyt. En tiedä, kuka on tappanut niin paljon venäjänkielisiä kuin mitä on Mariupolin ja Harkovan pommituksessa mennyt niin kuin viime vuosina, mutta epäilyttä ei kuulua. Se niin kuin sitä, että mitä niin kuin, jokaisella on oma Venäjä. Mutta mennään nyt vielä siihen hetkeksi siihen niin, ihmisten omaan muistiin. Tämmöinen niin kuin julkisen elämän kuoma olemusmuisti, niin se ei toimi, ellei se niin kuin joko A, niin kuin jollain lailla resonoisi siihen elämään todelliseen muistiin, jonka ihminen kykenee todeksi havaitsemaan niin kuin henkilökohtaisella tasolla, tai B, jos henkilökohtainen taso on niin perusteellisesti tyhjäksi pyydetty, sillä ei ole mistä ottaa. Venäjällä on erittäin tavallista, entisessä Neuvostoliitolla on erittäin tavallista, että ihmiset ei tiedä suvustaan kuin ehkä isovanhempinsa vasta. Sukututkimuksesta on tullut hyvin suvussa. Koska jäljet loppuu siihen johonkin siihen junanpaaluun. Mutta me jäätiin paikalleen. Meidän henkilökohtaiset niin kuin, ja meidän perheiden kantamat muistot on meidän. On ne niin kuin, väristyneitä ja on ne saanut niin kuin, sieltä julkiselta puolelta niin kuin,
jota apuja ja näin, niin ne on tutkimuksen aineita, mutta on erittäin mielenkiintoista. Minkä takia minä muistan, että minä muistan? Mutta eihän sitä kukaan voi ottaa pois. Tämä kirja lähti syntymään siitä, kun isäni oli 80-kymmenissä. Ja alkoi kertoa kaikki juttu, että niin kuin me sotavankien kanssa poikasena käytiin hieppeen matalasta nuotolana. Niin luikin tällaisen. Sitten pikkuhiljaa, kun alkoi avautua, siellä oli onneksi toinen hänen vanhempi serkkupoikansa oli vielä hengissä. Minä niitä kuvistelin ja sutut tuli erosi toisistaan, niin sitten mä en niitä niin noteraa. Mutta sitten mistä ne puhuu samalla aina, niin vasta tutkin vähän arkistoja ja kaikkea tällaista. Missä se missä kohdassa? Tässä mä olen tässä on mennyt. Niin, no mä en nyt mene tuohon Torbakov-juttuun sen enempää, että Viivo Torbakov on erittäin mielenkiintoinen muistipolitiikan tutkija, joka oli ulkopoliittisessa instituutissa töissä, kun mä olin siellä viestintäpäällä. Sen takia hän meidän tutkija, niin kun tunnekin on saanut sen tehdä sieltä, koska niiden työhuone niin sanoo, että kävelee sen, mikä toi, mikä tää on, kuka tietää tästä. Torbakov on kirjoittanut itse ukrainalainen aloitteli, mutta siis sillä venäläisesti. Niin se, että miten tämä toimii, tämä muistipolitiikan käyttö. Ja nyt me tiedetään nämä muistit. Nyt me on niin käsitelty se, että mitkä on nämä muistilajit, mistä puhutaan. Hän kirjoittaa, että ympäri maailmaa ja eri aikana moraalista pääomaa on kerätty historiallisissa prosesseissa lainausmerkeissä muistamalla. Ja tässä on kaksi peruslinjaa. Jotkut kansakunnat muistelee sankarillista menneisyyttä, joka auttaa asettautumaan ihmiskunnan edistyksen tienraivaiksi universaalien arvojen malli esimerkiksi sorrettujen vapauttajiksi ja kaiken pahuuden vastavoimaksi. Toiset taas ottavat käyttöön uhriaseman, jota luodaan ja ylläpidetään energisellä kansallisella marttyrologialla. Erityinen paine muistissa on kärsimyksillä ja historiallisilla vääryydellä, että täytyy jotenkin nykymaailmassa oikeasti. Tämä ei mitenkään tarkoita sitä, että nämä kaksi voisi olla yhtä aikaa olemassa. Uhrien välineellistäminen tekee näistä muistisodista. Niin noin, et koko tuon mun kirjan alkupuoli yrittää väistellä, tai siis ei väistellä, vaan jotenkin käsitellä sitä vaikeutta, että miten kirjoittaa venäjäksi tai suomeksi Suomessa ja mistä Venäjästä tarkkaa ottaa, kun kysymyksessä on enemmän maan osa kuin maa. Et vielä isompi tilaisuus, eli meillä on meidän itsemme kanssa meidän omia ajatusmalleja ja tietoissa arvioimissa, koska jokaisella venäjästä kirjoittavalla on henkilöhistoriansa populaarikulttuurin luomat kuvat ja käsitykset, sekä yleensä ainakin toivottavasti niitä, jotka kirjoittaa muuta kuin puhdasta fiktiota, myös tieteen lakiin, joka on tutkimustyö. Lisää kierrettä syntyy niistä jäsenten välisistä eli näistä suomalaisista keskiöistä pesänselvittelystä suhteessa Neuvostoliittoon Venäjän venäläisyyteen. Tämä moninkertaisuuden poliittinen kulttuuri ja sukupolvien miinahinta ansaitsisi vielä enemmän vakavaa tutkimusta. Ja totuuskomissioista ei ole hyötyä, jos totuudet on ennalta päätetty. Mä asuin venäläisessä perheessä vuonna 1989 useita kuukausia. Mikään kansakunta ei ole niin paljon pyöritellyt niin kuin semmoista menneisyyttä, mistä jo aikaisemmin tiedetty mitään yhtäkkiä kuin mitä Venäjä. Siis se perestroikan aikainen niin kuin räjähdys siitä, että mitä on tapahtunut meidän kansakuntana, mitä me ollaan tehty tai meidän on tehty, se oli jotain aivan ennen kokematonta. En muista, että mä nyt rupeen 60 kouluttelemaan, mä en muista missään nähdä. Mutta kaikki niin meidän sosiokulttuurinen pakasti. Siellä ei yhtäkin se sulaa sitten kaikki asiat privaattioita. Ihan eri tavalla kuin meidän niin kuin, et,
aina kun jostain niin kuin vähän lämmitetyssä avonoveessa. Aivan eri peli. Venäjäkään ei niin pelottu tätä työtä olemaan elefantti, jota 10 sokeriputkia käsillään. Että sitä paitsi, että niin elefantti ryntää kylää ja talo ihmiset kuoli ja se syö sadot, niin sen kylän ihmiset miettii elefantti ihan eri tavalla, kun ne, jotka ampuu sen ja myös ne syötsuvaa. Meidän lähtökohdat on, suomalaisilla ei ole sitä kokemusta, mitä on saapaa ole jääneitä. Onneksi ei ole, ei tule, ei ole tilauksessa. Se pitää ymmärtää se. Eli lähtee niin arvioimaan omista lähtökohdista toisen kokemuksesta. Mä ja siis sitten kirjoitettu historia on aina se Venäjän jatkuva edestäpäin kulussa sulkeutuneesta sisäänpäin, itäänpäin, kääntymästä ääripäästä siihen, että ne hetkellisesti avautuu ja olot vapautuu, semmoisia aikakausia tulee. Niin sitten kun kirjoitetaan, niin minkä ajan Venäjästä me puhutaan, mistä konkreettisesta asiasta. Mä kuulostan kauhean synkältä ja niin kuin, jotenkin kielteiseltä. Ja venäjänkielinen maailma on kuitenkin se, missä mä oon elänyt varmaan 10 vuotta elämästä ja viihtynyt aivan loistavasti. Mulla on ihan sama kokemus, mutta tässä sä ajattelin, että mä oon mahdollut sinne jotenkin paljon paremmin. Ja niin kuin sitten kun mä puhun sitä venäjää ja on niin ollut ihmisten kanssa sillä ihan niin edeltää normaali elämää, niin siinä menee jotenkin sillä, että mä oon joskus ajatellut, että mulla on ihan hirveä kohtalo siinä mielessä, että kieltä voi aina kääntää, mutta sitä, että mitä toi toinen tarkoitti, niin se on jo paljon sompaa. Että niin et se menee niin jakeluun sillä niin mitä se toinen halusi sanoa. Koska jos ajatellaan niin Venäjää, niin venäjänkielistä maailmaa, niin tämä on vähän vaarallinen alue siinä mielessä, kun venäläiset tässä Moskovan myystä ruskia virjeä tätä venäläistä maailmaa. Siihen reittiin mä en halua sekaantua, eikä mä halua tuntuneen sekoittaa millään lailla. Sitten samaan aikaan on olemassa venäjänkielinen maailma. Se maailma, jossa sä pärjäät venäjäksi, jos se mitä sä sanot venäjäksi ja olet ja käyttänyt venäläistä, niin menee läpi. Että jos mä Odessan juutalaisten kanssa niin kuin jotain asiaa, niin mä pärjään siellä ihan niin kuin. Ja sillä lailla, että ensimmäinen kerta sen sodan syttymisen jälkeen oli se, kun mä nauroin, mä näin kun netissä levisten videoita, mä selvän samaa oliko ketä ne oli tietysti tankkia niin sillä traktorin raassina alussa. Niitä on useampia sellaisia. Mitenhän mä nyt sanoisin, että ei pistoutu jotakin taas väärin. Mutta se, että vaatii, on siinä jätkillä Putinille selittämistä, että kaaleet sorras tankin. Kun sanottiin, että on romaani, että se teki. Mä katsoin sitä videoa, kun mä tiedän ne ihmiset ja niiden kylät siinä Odessa ympärillä esimerkiksi. Millaisia tyyppejä ne on. Ei tuota heikkoa hetkeä käy on niin kuin tankkihinauksen ja raktorilla menoksen. Sitä siitä saa romustelta ja älykkästi vaan. Niin, ihan lopuksi mä sanoisin, että tarpeeksi lukea ja kaiken unohtaa tämä sivistys. Silloin kun omaa kirjaa kirjoittaisi tullut, on ihan niin korkea määrä kaikkia sellaista, mitä oli niin viisaammat jo aikaisemmin kirjoittanut. Esimerkiksi Dominic Lievenin Russian Empire and its Rivals. Niin kuin historiallinen tämä imperiumiasetelma ja sitten The Mongolian Empire. Vaikka se on vanha klisee, että mongolit sitä tätä ei kyllä näin miehittänyt Venäjän jättänyt sinne kulttuurinsa, mutta kun siis venäläiset historian tutkijat, jotka keskustelu pitää sitä, että se ei ole niin kuin, ihan niin kaukaa haettua, mutta tämmöistä.
ajatella, että jos niin kuin, oli Pietari ja sitten sit, niin oli Most, niin kuin, jos ihan lyhyesti, niin oli Novgorod, jonka alaisuudessa ne alueet Itä-Suomessa, mistä mä putosin, oli vielä noin 300. Se oli Savilahden kokous. Ja sitten kun Pähkinäsaaren rauhan rajassa se määrättiin Ruotsin puolelle, niin sen jälkeen ei ollut venäläistä vaikuttaa. Ja Novgorodin ne otti haltuun se joskus 1400-luvun sen jälkeen. Novgorodista oli Veche, mutta tämä kansankokous, se parlamentin alue ja kaikkea tämmöistä. Jos Venäjän kehitys olisi mennyt siihen suuntaan, niin se voisi olla jotain ihan muuta. Kun se ei mennyt, tuli mongolit ja oli siellä noin 10 sukupolven ajan. Ja jos ajattelet, niin kuin mitä on yhteiskunnallisessa kehityksessä niin kuin sellaisen erilaisessa maassa, niin sukupolven, sehän on olennuksellinen. Moskova kantoi Kaanien veroja ja jako Kaanien oikeutta. Ja kun mä luin sitä mongolien tapaa käydä sotaa, niin silloin, että ne niin kuin ilmoitti, että jos sä avaat kaupungin portit niin, ja maksat Kaanin veroja ja olet Kaanin vasalli, kaikki menee hienosti. Jos et ole, niin se hävitetään maan päältä. Kaikki tapetaan, koko kaupunki menee sileeksi. Englanninkielisessä teoksessa käytettiin nimitystä urbanicide, jossa on homicide, niin tapetaan yksi ihminen, urbanicide, tapetaan kaupungin, niin kuin totaalinen. Ja siinä mielessä me mietin, että nähdään sitten, että taktiikka nyt markkinoissa. Kaikki sileeksi. Ei yhtään pärjää. Koska porttia ei avattu, eikä ruvettu kaupungin. Kiovassa on kuulemma nyt motti, korkeakoulutus luoteispuolella. Maanpuolustuskorkeakoulun Suomen arvio on, että lähiviikkoina ei pysty, hyökkäjä ei pysty niin kuin tehokasta hyökkäystä synnyttämään. Täällä on se tilanne, missä nyt eletään Euroopassa vastaan. Ihan lopuksi mä sanon sen, että koska mä oon niin kuin julkisuus, diplomatian julkisuus, julkisen viestinnän ammatti-ihminen, niin mä kyllä tietäisin, miten mä saisin itsestäni semmoisen avatarin luotua, joka höpöttää joka paikassa Venäjästä ja on esillä ja jota kysyttäisiin joka paikkaan, mutta kun mä haluan semmoista. Se on mun mielestä ihan kyllä. Mä tiedän niistä asioista, mistä mä tiedän, ja niistä mä tulen tällaisiin tilaisuuksiin puhumaan silloin, kun pyydetään. Mutta semmoista yleistä Venäjä-asiantuntemusta olemassa, vaan jokaisella on kuitenkin asiantuntemuksensa lohko. Mutta mä en lähtisi tätä keskustelua niin rajaamaan ja kieltämään ja keneltäkään. Mä en ole kade enkä kiinnostunut vähättelemään kenenkään sanomisia, koska niin kuin sanottu, niin meillä on jokaisella meidän lähtökohtamme ja ne systeemit, mutta niin kuin semmoisessa nyansoidussa julkisessa keskustelussa puhutaan jostain konkreettisesta asiasta, tästä niin tieteellisessä keskustelussa tietenkin on niin kuin kaikissa käytännön toiminnassa, jos pitää saada jotain aikaiseksi tänään esimerkiksi. Siinä mä niin painottaisin tämmöistä niin kuin kokemusta paikallisesta yhteiskunnassa toimimista ja kielitaitoa. Että on nähty ihmiset, että pärjää hyvin ja tekee asioita ilmankin, mutta sitten kyllä mä nyt sanoisin, että jos ei vaan tässä nyt häteltiin, että vaan alkeen, mutta sitten heti kun ymmärtää, niin on ihan toisella puolella sen suhteen, että mistä ylipäänsä on puhe. Eikä sitä mun mielestä pidä mystifioida. Että kaikki nämä tällaiset Venäjää ei voi järjellä, mutta se on ihan olo. Sitä voi ymmärtää ihan samalla tavalla, että miten se sanoo vanhimman pöydässä se upseri. Että ei sota ole sen kummallisempaa kuin mitään muukaan työ.
Ei Venäjä ole niinku selville otettavana asiana tutkimuskohteena tai journalistisena tehtävänä, että se kummemmin puhutaan muuta asiaa. Ja mä luulen, että se, vaikka nyt fiktiokirjoituksesta mitään ymmärräkään, mä luulen, että se on fiktiopuolella sama juttu. Sieltä nousee ne asiat, jotka antaa yksilölle impulseja sellaisena, kun ne nousee. Ja varmaan just sen takia, että me ollaan niin pieni järjestäytynyt saarikin tässä maailmassa, Pohjoismaa, niin se niinku hyvän ja pahan, hyvässä ja pahassa rikas niinku impulssien lähteessä kulttuuritiin, niin sehän on nolla. Mä en anna kenenkään minun kulteni niinku hätyyttä ketään pelkän Venäjän puhumisen tai venäläisyyden vuoksi. Oli maailmantilanne mitä tahansa. Sitten sitä rupeaa hättelemään niin kuin paljon sodanuhreille, että on muuta saa pannua, ne tulee poliisille paljon. Se oli siinä, kiitos. Kansakunnat rakentaa kansallista mytologiaa ja kansallista muotoa,
kansallisvaltio 1800-luvun niin kuin tämmöisen romantiikan tuloksena syntyneitä asioita, että jos mietitään Suomen tämä populaatio, jolla on yhteen, pieni populaatio, jolla on yhteinen kieli ja kohtuulliset rajat ja näin päin pois, että meillä se on niin kuin ehkä se on yksi asia. Sitten on Ranska, La France. Kaikkien isojen kansojen mielestä aurinko kiertää heidän pääkaupunkien ympäri ja se on kaikki kansakunnat rakentaa. Sen takia on olemassa tämä käsite ja jaottelu historiatutkijan luomana kuin elävä inhimillinen muisti, populaarimuisti ja vakava historiatutkimus. Populaarimuistin, sanotaanko nyt, niin kuin tukijalat ei missään ollut niin hontelot kuin mitä on. Anteeksi. Viimeinen sana ei kuulunut. Ja siis myytti. Koska niin kuin tuossa, mä lainaan tässä tätä edellistä puhujaa, että kun oma havainto oli paitsi kielletty myös vaarallinen. Jos ei se nojaa ihmisten omaa todeksi havaintoa, niin kuin tällaiset myytit, jokainen pystyy sanomaan, no Kalevala sinne tänne, se ei paljon hetkauta, mutta se, että niin kuin ollaanko me kansakunta, joka haluaa puolustautua ja kykenee puolustautumaan, niin, kuin, niin siinä on siihen on olemassa jokaisella, niin kuin jokaisessa talossa on olemassa, ainakin silloin kun mä syntyin, niin oli olemassa niin kuin ne oikojalkaiset äijät, joiden nojalla saattiin, että joo, kyllä se oli reissu heitetty. Ja se sota myytti niin kuin Suomessa rakennusjohtaja, niin jäätiin täysin yksi talvilla, sanoi, ei jääty. Että jos ei Ruotsi olisi pumpannut viljaa, rahaa ja aseita ja Ruotsin teollisuus olisi maksanut niin kuin hävittäjiä, joita ruotsalaiset vapaaehtoiset lensi, mikä tuli ikävänä yllätyksenä, muistaakseni 44 divisioonalle punaamalla, niin olisi käynyt kylmät. Mutta nämä on sellaisia asioita, mitä kaikki tekee, totta kai. Mutta siis pointti on nimenomaan siinä, että missä mittakaavassa koko niin kuin se, että esimerkiksi täältä Venäjä ei ole koskaan hyökännyt minnekään. Hei, Venäjä ei ole koskaan hyökännyt minnekään, eikö niin? Siinä kohtaa minä sanoin, ne on ihan siis niinku, minne tahansa, niin sä löydät sen kameran teidän tyypillisenä. Jos tutkitte historiaa, siellä selittää joku armas pöyläinen paikallinen. Jos tutkitte historiaa, niin havaitsette, että Venäjä ei ole koskaan hyödynyt, mutta tätä mä en tarkoita. Ei mopo olla mahdottomia. Vielä kysymyksiä. Ja sitä paitsi se on ollut siis ihan teollisuuden haara, että se on nimenomaan sitä on tehty tarkoituksellisesti ja siihen on otettu hirveästi rahaa ja energiaa. Ja sitten kaikki tämä sensuuri ja kaikki tämä, että sitä rahoitetaan ja sitten muuta sensuroidaan. Se on vaan mittakaava asia. Mutta toivottavasti se tuli, että mä sanoin näistä tarpeeksi selvästi, että tämä jaottelu toimii kaikkia. Onko vielä kysymyksiä tai kommentteja? Mä haluaisin kommentoida. Kiitos. Musta on ollut tosi niin kuin jännittävää tulla tälle luentosarjalle tässä maailmantilanteessa. Ja näillä on ihan kaikkia niitä luentoja ehtinyt kuuntelemaan, mutta sitä Sofi Oksasen luentoa olin kuuntelemassa. Ja siinähän tulee niin kuin hirveän voimakkaasti se vainon kokemus, mitä hän on omassa perheessään ja hänen perheen muistissaan jotenkin niin kuin korostuu kaikkien. Hän kertoo, että hän kirjoittaa siitä, niin kuin hänen teoksensa kertoo siitä. Ja sitten se luento oli. Minusta oli aika ahdistava. Ja sitten mulla on samanlaista historiaa, että mä oon opiskellut Neuvostoliitossa aikanaan ja mulla on niin kuin sillä tavalla erityinen suhde venäläisyyteen. Niin musta on niin kuin, mua niin kuin kosketti ihan hirveästi teidän niin kuin tämä henkilökohtaisempi tämmöinen kirjailijan näkemys ja sitten tämä niin kuin, minusta tämmöinen niin kuin
tieteellinen, että tämä, että on tämmöistä syvää tietoa, mutta tässä tulee niin jotenkin semmoinen, mulla nousee hirveän paljon myönteisiä muistoja venäläisyyteen liittyen, venäläisten ihmisten kanssa olemiseen, kulttuuriin. Ja se on ollut se asia, mikä on jännittänyt, koska tänä päivänä kaikki, mikä sieltä tulee, ne on ihan hirveitä. Että sä ihmettelet niitä uutisia, mitä sieltä kerrotaan, ja mistä ne saa ne uutiskuvat, mitkä ne kääntää niin täysin päinvastaisiksi, mitä meillä täällä lännessä kerrotaan. Niin, sillä tavalla jotenkin tuntuu mukavalta, kun kuulin teidän kahden henkilökohtaisen ajatuksen tänään. No mä voin varmaan sanoa ilman mikrofoniakin, mutta sehän on siis meidän tehtävä, että me ei kohdisteta sitä kaikkiin venäläisiin tätä tilannetta. Venäläisiä on aika paljon niin kuin kahdenlaisia, niitä on niitä, jotka asuu lännessä ja kai se on laitettava, tämä on varmaan koronassa. Sulla oli jo joo, mutta siis ne, jotka on lännessä ja joille tulee se, siis tieto, mun niin kuin laajennettuun perhekäsitykseen kuuluu kaksi venäläistä jäsentä. Mulla on siis kaksi venäläistä perheenjäsentä, mutta se on hieman laajennettu perhekäsitys, mä myönnän. Heillä on hirveän tuskallista. He on asuneet pitkään Suomessa ja heillä on Venäjällä sukulaisia. Ja venäläiset ovat sitä mieltä, ne paiskoo puhelinta korvaan tällä hetkellä, kun puhutaan sodasta. Ja mä oletan, että se on ensimmäinen merkki epäröinnistä, että siellä tämä informaatio alkaa rakoilla. Kyllähän se rakoilee tietenkin myöskin, kun ruumiita alkaa tulla sieltä, että ei ole kysymyksessä sotaharjoitus eikä erityisoperaatio. Mutta se, että me ei käännytä venäläisvastaiseksi. Se on vähän sama. Mä haluan toisen esimerkin sanoa, että Israelin tämä siirtokuntapolitiikka ei saa tehdä meistä antisemitteja. Ne on aina eri asioita kuitenkin. Mutta musta tuntuu jotenkin, ettei tässä salissa nyt semmoista vaaraa. Tuolla on kyllä tuolla somessa ja muualla tätä. Henkilöllisyydessä tässä niin kuin subjektiivista asioista puhutaan. Tämä on minulle kuitenkin joukkomekanen. Tuntuu hölmöltä sanoa, kun tässä on kysymys minusta. Se on kysymys niin kuin Ukrainasta, jossa soditaan. Niin kuin, tuntuu hölmöltä, kun piipittää, mutta jos nyt sanoo sen, että niitä itseistä tuntuu, tämä on minulle sulun prosessi. Olen vuosia tehnyt eroa Venäjästä, mä en käynytkään siellä. Kun se on nähnyt, mihin se on menossa. Että ei se sofikaan nyt niin päässä asioissa ole. Sen takia mä aina sanon, että jokaisella on oma lähtökohtansa, että jos se norsu on jos sun kylässä läpi, niin ei sitä pidä mennä niin kuin sivusta vähättelemään. Ne hommat niitä pitää tuntia. Mutta mä en myöskään niin kuin ruvennut jeesustelemaan sen asian kanssa, että jotenkin, että mä oon vaan niin kuin tehnyt pikkuhiljaa pesäeroa. Mä en ole missään tekemisissä semmoisten ihmisten kanssa, joiden mielestä kaikki on tosi hineesti. Että mä oon sormi kipeänä, kun mä pannaan Facebookissa kaikki apinoita, jotka ei millään pysty etätyyteen, että vanhemmus on tullut. Mutta se, että niin kuin mä sanoin, että se, että joku puhuu venäjää tai niin kuin on venäläinen, se ei ole mikään syytös tässä maailmassa. Se ei riitä, niin kuin, se ei aiheeksi riitä vielä. Tässä tulee eteen se Mikkeli Mustalaisten viisaus, että ihminen ihmisenä, jokainen yksittelee erikseen. Tässä niinku saamme ottaa vastaan sitä surua, mitä ihmisillä on, että sekä venäjänkielisillä Ukrainassa että venäjänkielisillä Venäjässä, että molemmista tulee ihmisiä, että
sanoo, että minulta on otettu pois minun maani. Se on ihan järkyttävä tragedia. Et, niin kuin, näin on mennyt. Okei, mä luulen, että meillä on päällä aina loppumaan tästä. Kiitoksia molemmille puheenvuorosta. Me katsotaan.